Jeesus, rauhaa teille kaikille. Ja Jeesus, vahvuutta. Rauha ja kaikki asiat on vain Jeesuksessa Kristuksessa. Hän ainoastaan on arvollinen. Ja me olemme täällä kokoontuneet yhteen Jeesuksen Kristuksen nimessä. Ja Jeesus sanoi Matteuksen 18:20, missä ikinä kaksi tai kolme kokoontuu minun nimeeni, siellä minä olen heidän keskellänsä. Ja tässä Jeesus persoonassa hänen nimessään on taivas auki. Taivas on murtautunut tänne hänessä. Aamen. Ja hän on se arvollisuus, joka on pysäyttänyt kaikki pimeyden voimat. Kiitos olkoon Herran totisesti. Kuinka monilla teillä on Raamattu mukana? Nosta ylös, jos sulla on Raamattu, niin nosta ylös. Jos on kännykässä, nosta kännykkä. Jos ei se ole kummassakaan, nosta kätesi, koska sinä olet kävelevä Raamattu, jonka ainakin naapurit lukevat. Eikö niin? Pidä kättäsi ylhäällä, joo. Ja sano tämä uskonpuhdistuksen tunnuslause, joka oli Martin Lutherillakin. Muun muassa Raamattu ja yksin Raamattu, ainoa arvovaltainen kaiken muun määrittelijä. Raamattu ja yksin Raamattu, ainoa arvovaltainen kaiken muun määrittelijä. Vielä kerran. Raamattu ja yksin Raamattu, ainoa arvovaltainen kaiken muun määrittelijä. Aamen. Jos me toimimme tämän pyhän kirjan neuvojen mukaisesti, niin me ollaan pallokentällä ja toimitaan pelisääntöjen mukaisesti. Ja jos emme toimi tämän kirjan neuvojen mukaisesti, me ollaan pallokentän ulkopuolella. On hyvin turvallista seurata Raamatun neuvoja. Hyvin turvallista. Kiitos olkoon Herran nimi totisesti. Hallelujaa. Raamatun ilmoitus tässä, nämä, mitä Jumala merkitsee meidän elämään. Jos sulla on Raamattu, niin käännäpä ensimmäisen Johanneksen 4. luku esimerkiksi. Se huutaa kannesta kanteen tämä pyhä kirja, minkälainen Jumala on. Ja mitä hän merkitsee meidän elämäämme, kun vain suostumme ja sallimme. Koska Jumala ei harjoita pakkovaltaa. Hän etsii vapaaehtoista suostumusta aina. Hän on herrasmies. Halleluja. Niin täällä sanotaan 1. Johanneksen 4:8, joka ei rakasta, se ei tunne Jumalaa, sillä Jumalan rakkaus. Siinä ilmestyy meille Jumalan rakkaus, että Jumala lähetti ainokaisen poikansa maailmaa, että me eläisimme hänen kauttansa. Siinä on rakkaus, ei siinä, että me rakastimme Jumalaa, vaan siinä, että rakasti meitä ja lähetti poikansa meidän syntiemme sovitukseksi. Jumalan rakkaudessaan lähetti poikansa maailmaan, että me eläisimme hänen kauttansa. Se merkitsee sitä, että jos otamme Jeesuksen vastaan, niin hänen persoona vahvuuttansa alkaa tulla meidän elämää kaikille alueille niin paljon kuin suostumme. Ja Jeesuksesta tulee uusi vahvuus meille. Sitä tulee uusi voima meille. Kiitos olkoon Herran totisesti. Ja sanotaan, 1. Timoteuksen 2:6 sanotaan, että hän antoi itsensä meille lunnaiksi. Englantilainen Raamattu sanoo, he gave himself as a ransom for all. Ja toisin sanoen hän antoi itsensä, oman persoonansa, sellaisena kuin hän on, sellaisena kuin hän oli ennen ihmiseksi tuloa, sellaisena kuin hän oli ihmiseksi ilmestyneenä, sellaisena kuin hän on pyhässä hengessä nyt tässä, niin hän antoi itsensä meille. Lunastusmaksu kuvaa sitä, että se täytyy kattaa kaikki tarpeet, se maksu. Jokaisen ihmisen elämässä, koko maailmassa olevat kaikki tarpeet, olkoonpa ne mitä tahansa, he täytyy kattaa. He täytyy olla niin voimallinen persoona, niin kaikki riittävä, niin kaikki voipa, niin kaikki valtias ja niin suuresti rakastava, että hän ei luovu siitä ihmisestä, vaikka se kuinka potkii vastaan. Ja sen tähden hän on verilunastaja. Kiitos Herralle. Hän on antanut itsensä sinulle
Ja kuinka monet teistä olette tehneet tietoisen liiton Herran kanssa, että Jeesus on sun vapahtaja? Okei. Pidä kättäsi ylhäällä ja tunnusta tämä alkukristillinen tunnustus, Jeesus Kristus on Herra. Sano, Jeesus Kristus on Herra. Sano, voitko sanoa, Jeesus Kristus on minun Herrani? Jeesus Kristus on minun Herrani. Voitko sanoa, ja minun johtajani? Ja minun johtajani. Voitko sanoa, en hyväksy mitään muuta valtaa? Enkä kumara ketään muuta. Jeesus on ainoa johtaja. En hyväksy mitään muuta. Onko selvä? Halleluja! Paholainen, käpälät irti asioistani. Sano, paholainen, käpälät irti asioistani. Jeesuksen nimessä. Ja minusta. Ja minun perheestäni. Ja kaikessa, mitä minä olen. Ja kaikessa, mitä minulle kuuluu. Ja myöskin koko Suomen maasta. Halleluja. Joo. Sanotaanpa vielä kaikki. Suomi Jeesukselle. Suomi Jeesukselle. Meillä on lupa äänestää. Äänestämme taivaallisen maailman kaikkialle edessä. Mä toivon tässä ensimmäisenä Suomen suurin hengellinen vaikuttaja, joka on hyvin perheystävällinen ja lapsiturvallinen, TV7. Jota nyt on myöskin nämä pahat voimat, jotka törkeästi hyökkäneet turmelemaan Suomea lainsäädännöllisesti ja myöskin valtamedian kautta kaikilla tavoin lietsoo, ne on alkaneet herjata ja syyttää TV7. Nyt mä pyydän mun vaimoni Salmi, could I please come here? Could you please come? Jo, voisitteko te rukoilla meidän persoonassa TV7 puolesta? Ja me seistään täällä TV7 edestä ja sitten kuinka monet olette nähneet meidän rukousohjelmata? On täällä aika monet olette nähneet, joo. Ja sieltä tulee joka kerta rukousohjelmista tulee hyvin paljon rukouspyyntöjä. Joka kerta tulee noin 2000 pyyntöä. Viime yönäkin kun luin niitä, siellä on valtava elämän tuska. Jota yksikään ihmisvoima ei voi auttaa. Mutta Herra on Raamatussa sanonut, että me saamme vedota hänen apuunsa. Ja kun rukoilemme Jeesuksen nimessä, niin Jumala alkaa työskennellä siinä. Hän heti alkaa työskennellä. Se ei välttämättä heti toteudu ja tule täysin esille. Joskus siinä on ajoitus. Mutta Herra on alkanut. En mä pyydän, että aina kätesi meitä kohtaa ja siunaa meidän persoonassa TV7-työ. Mä pyydän, että Helja Markkula johtaa ääneen rukousta. Kiitos, pyhä elämä, kaikkivaltias Jumala. Me kiitämme siitä, että sinä olet ollut niin hyvä tälle kansalle. Me kiitämme siitä, että sinä tulet pelastamaan tämän kansakunnan ja siitä, että sinä olet antanut sen ihmeen tapahtua, että meillä on tämä kristillinen TV-kanava. Me siunaamme kaikkia kristillisiä TV-kanavia, mutta tänä iltana me tahdomme aivan erityisesti nostaa TV7. Matti ja Milja Ojaleksi, jokaisen, joka siellä vaikuttaa, jokaisen, joka sitä tukee, jokaisen Herra, joka siellä opettaa ja julistaa sinun sanasi. Me kiitämme siitä rukouksen valtavasta määrästä ja sitä näystä ja sitä ilmestyksestä, palvelija siihen Martti ja Milja Ojanis on saanut, koska se vastaa todella niitä sinun unelmiasi, joita sinä tahdot toteuttaa täällä maan päällä. Me kiitämme siitä, että kuka voi olla meitä vastaan, kuka voi olla sinun palvelijoitasi vastaan, kun sinä olet heidän puolellaan. Sinä olet heidän puolustajansa ja me kiitämme siitä, että sinä nostit sen sanan tuossa, kun Rauno pyysi, että sinä teet jokaisen aseen niin kuin voimattomaksi ja tehottomaksi, joka nostetaan TV7, Ojareksen perhekuntaa, jokaista siellä palvelevaa kohtaa. Sinä teet tyhjäksi, tehottomaksi jokaisen aseen. Sinä teet niin kuin
naurun alaiseksi jokaisen, joka nostaa, koska he nostaa kätensä silloin sinua vastaan. He nostavat sinua vastaan kätensä, ei ihmistä, vaan he vahingoittavat sinua, yrittävät vahingoittaa. Ja siksi sinä olet näiden palvelijoittesi turvana ja todella siunaa tätä TV-kanavaa. Annat heille oikein, rukoillaan sitä, että ihmiset alkaa antaa armolahja toimia, että taloudellinenkin tuki. Kiitämme siitä jokaisesta uskollisesta lahjoittajasta ja tukijasta ja kiitämme. Me saamme pyytää, että se oikein kasvaisi, oikein huikeasti kasvaisi, niin että koko tämä maailma näkisi, Herra, että se voi hyvin ja se menestyy. Ja Herra, kiitos siitä, että se tulee vain laajenemaan ja että kaikki sen, mikä heitä vastaan hyökkäätään, se kääntyy voitoksi. Aivan niin kuin me kuulimme, että siellä, missä kristittyjä vainotaan, niin se kääntyy aina voitoksi ja uudeksi herätykseksi. Me pyydämme sitä hedelmää myöskin kaikesta tästä vastustuksesta, kaikesta pilkasta, kaikesta tästä. Ole ylistetty ja ole kiitetty. Kiitos, että olet kuullut meidän rukouksemme. Aamen. Aamen. Kiitetty Herranne myöskin. Aamen. Ennen kuin mä pyydän vaimoni tässä kohta puhumaan, mulle tuli semmoinen Raamatun teksti Filippiläisten 1.19. Tämä päättyy voitoksi teidän rukouksienne ja Jeesuksen hengen runsaan toiminnan kautta. Jeesus pätee täysin. Jesus never fails, me sanotaan tuolla toisella puolella suuren meren. Joo. Ja sen tähden jokainen, joka turvaa Jeesukseen, hänellä on oikeus voittajan mentaliteettiin kaikissa tilanteissa. Se on ollenkaan riippuvainen siitä, mitä me itse olemme, eikä siitä, miltä meistä tuntuu. Sanoppa, en välitä, miltä minusta tuntuu. Minä välitän, miltä minusta tuntuu. Jeesus on todellinen. Ja Jumala tekee hommansa aivan varmasti. Hän tekee sen, mitä hän on, vaikkei kuka uskoisi mitään. Että sä voit uskolla tökkiä Jumalaa toimintaa. Jumala toimii koko ajan. Me otetaan vaan vastaan. Mutta tässä on joitakin rukousasioita, että mä unohtaisin vaan. Niin tässä tuli rukouspyyntö. Me tiedetään, että Raamatus on opetus. Esimerkiksi sadan päämies tuli Jeesuksen tykö Matteuksen 8. luku. Ja sanoi, että Herra, minun palvelijani on kotona sairaana ja sinä voit parantaa. Jeesus sanoi, että minä tulen ja parannan hänet. Ja sadan päämies roomalainen sanoi, että hei, sun tarvit tulla. Sano vain sanani, palvelijani paranee. Niin Jeesus sanoi, oi, en ole koko Israelissa näin suurta uskoa löytänyt. Ja niin kuin olet uskonut, niin sulle tapahtukoon. Nyt tässä on etähoitotapauksia. Rukous Jeesuksen nimessä suorittaa etähoitoa, etävaikutusta, etähallintaa, etäjärjestelyä tilanteeseen. Jeesus sanoi, mitä ikinä te anotte minun nimessäni, niin minä sen teen. Jos te anotte jotakin minun nimessäni, niin minä sen teen. Tuo niin sana on avain siinä, joka osoittaa automaattisen seurauksen. He tarvitse yhtään meidän uskolla tökkiä sinne, vaan Jumala toimii Jeesus persona arvollisuudessa ja Jeesuksen nimen valtuudessa. Ja nyt mä kysyn, mikä oli sen siskon nimi, joka kysyi? Raili Samari Kokkopeltonen. Raili Kokkopeltonen. Ja hän haluaa, että julkisesti rukoillaan. Okei. Okay. Onko siellä Liisa sisko vielä? Tuletko sä rukoilemaan tämä rukous? Meidän rukous sisko? Anne. Onko se siellä vielä? On meidän rukouspalvelija sisko. Hän voisi tulla johtamaan rukouksessa jo. Ja sitten, kuinka monilla teillä on sellaisia ystäviä sydämellä ja omaisia, joiden puolesta joo. Niin me rukoillaan niiden puolesta kaikkeen joo. Kiitos, kiitos Herra. Ja tulepas Liisa sisko, täällä on etähoitona tarve rukoilla henkilöiden puolesta, jotka ei ole paikan päällä. Täällä on Raili Kokko Peltonen pyytää rukousta, ei ole, tässä on sairaan.
Joo, Railikokko Peltonen. Ja sitten täällä on, nostakaapa vielä käsi, että Liisakin näkee, hän on rukouspalvelija sisko. Näin monilla on ystäviä tai omaisia, jotka tarvitsee kipeästi apua siellä, missä he ovat. Ja nyt me rukoillaan kaikki sun mukana. Jeesuksen nimessä se osuu kohteeseen. Aamen. Aamen. Ja sinne rävähtää. Joo. Kiitos Jumalalle. Sinne latautuu. Aamen. Etähoito, etävaikutus. Aamen. Joo. Kiitos Jeesus. Tämä sopivalla kohdalla. Joo, kiitos Jeesus, että sinä olet kaikki valtias Jumala. Ja kiitos, että sinä näet nyt kaikki nämä täällä ja ne, jotka on jossakin pois täältä ja jotka kaipaa ja tarvitsee sinua, Herra. Sinulla on kaikki valta taivaassa ja maan päällä. Sä olet itse sanonut, että minulle on annettu kaikki valta taivaassa ja maan päällä. Herra, kiitos siitä, että sinä olet myöskin sanonut, että minä olen teidän pelastajanne ja parantajanne. Herra, me otetaan nyt uskossa vastaan tämä parantuminen ja sitten tämä tämmöinen kaikkien asioiden hallinta. Annetaan sinulle, Herra, kaikki. Ja kun siellä on sanottu kirjassa, että kun rukoilette, niin uskokaa saaneenne. Herra, me uskotaan saaneemme se nyt. Ihan kerta kaikkiaan. Ja niillekin henkilöille, jotka ei täällä ole, niin heillekin uskotaan, että se on nyt niin ja aamen, kun Raamattu kerran sanoo. Ja Halleluja. Kiitos Jeesus siitä, että sinä olet ihmeellinen. Herra, kiitos, että sun parantava voima, anna sun parantava voima tällä hetkellä kaikkien sairaiden ja huolestuneiden ja murheellisten päälle. Täällä ja siellä toisaalla, missä ovatkin. Herra, anna taivaallista tulivoimaa. Kunnia Jumalalle, kunnia elävälle Jumalalle. Kiitos Jeesus, että me saadaan todella tuntea, että sinä olet täällä ja sinä teet, sinä kuljet ja parannat täällä ja siellä kotona niitä, joita äsken pyydettiin. Herra, kiitos, että kaikki valta on sinulla ja sinä olet Golgatalla jo voittanut kaikki sairauden vallat ja voimat ja niitä ei enää tarvitse muuta kuin ottaa. Ne on poistettu kerta kaikkiaan. Ne on poistettu, Herra. Sinä olet ne poistanut. Ja me sinun nimessäsi otetaan vastaan täydellinen parantuminen itsellemme ja niille, ketä me halutaan nyt tässä muistaa, ketä halutaan. Herra Jeesus, kiitos siitä, että meidän uskomme, se on tässä tärkeä, koska Herra, sinä tiedät, että sinulla on se valta, mutta ottaako kaikki sen vastaan? Herra, kiitos, että me otetaan se nyt tällä hetkellä vastaan ja pidetään se myöskin itsellämme. Me uskomme, että sinä voit ja sinä todella olet meidän parantajamme. Kiitos, että jokainen tässä, joka on sairassa, tarvii parantumista, ottaa uskossa vastaan tämän. Kerta kaikkiaan ottaa uskossa sen vastaan ja pitää siitä kiinni, eikä epäile. Ei hetkenkään epäile, että se ei olisi parantunut, vaan tämän jälkeen me kiitetään. Herra, kiitos, että mä olen täysin terve. Kiitos, että sä olet parantanut minut. Kiitos, Jeesus, että minä saan ottaa askeleita terveenä. Herra, kiitos siitä, että sinä olet mun parantajani. Kiitos, että minä olen aivan terve. Ja kiitos, että sun kirkkautesi ja valos lankeaa myöskin näiden henkilöiden päälle ja täyttää heidät hengellä, hellun tai vahvalla hengellä, kirkkaudella. Ja kun se kirkkaus tulee päälle, niin siellä ei ole enää mitään pimeää työtä. Ei mitään. Herra, sinä olet ihmeellinen ja suuri. Ja me otetaan uskon askel tässä kohtaa. Me otetaan se ja me uskotaan niin, että kun me täältä lähdetään, niin me kiitetään vaan, että minä olen parantunut. Herra Jeesus, kiitos siitä, että sinä olet ihmeellinen ja sinuun me luotamme ja sinun sanasi ei tyhjään raukea. Sinä olet sanonut, että sinä olet meidän parantaja. Me otetaan se vastaan. Herra, kiitos siitä, että sinä olet ihmeellinen ja me saadaan nauttia ja iloita siitä. Herra, anna iloa kaikille näille ihmisille, jotka tarvii parantumista. Herra, kiitos, että annat iloa. Täytät heidän mielensä ilolla ja riemulla ja valolla ja voimalla. Ja sillä valtavalla ylistyksellä, jolla he voivat sinulle tuoda tämän kiitoksensa ja koko aika muistaa sitä, että meillä on valtava Jumala, joka yli ei mene yksikään, ei mikään. Kaikki valtias. Sä oot itse sanonut, että minulle on annettu kaikki valta taivaassa maan päällä. Herra Jeesus, me otetaan se totena nyt vastaan. Ja kukaan meistä ei päästä sitä pois, vaan pitää sen itsellänsä. Parantuminen on, Herra, sinun aikaansaama juttu. Ja me otetaan se vastaan kaikki täällä täydellisenä, oikeana, vahvasti varmana asiana.
Herra, siunatkoon teitä ja varjelkoon teitä. Herra, valistakoon kasvonsa teille ja olkoon teille armollinen. Herra, kääntäköön kasvonsa teidän puoleenne ja antakoon teille rauhan. Isän, Pojan ja Pyhän Hengen nimeen. Heavenly Daddy, we thank you in the name of Jesus, Herra. Kaikki nämä vaikeuksissa olevat henkilöt, Herra, mitä ikinä, jos te anotte jotakin, Jeesus sanoi, minun nimessäni, niin minä sen teen. Sanotaanpa kaikki, jos te anotte jotakin, minun nimessäni, sanoi Jeesus, niin minä sen teen. Halleluja, halleluja. Se on varma, joo. Kiitos Jumalalle. Istuppa tuohon pöydälle. Katsoppa, se on herkkainen paikka meille ikinuorille. Joo. Kiitos, kiitos, kiitos. Salmis, onko sulla sana Herralta? Tulepa. Mä näin, kuinka sä olet Herran edessä tänä aamuna Raamatun kanssa. Mä arvelin, että sä sait sanaa. No niin, rauhan tervehdys vaan minun puolestani myöskin. Tuossa ylistyksen aikana muistui mieleen semmoinen vanha asia, kun oltiin Helsingissä, mikä se on se suuri kirkko, joku siellä ei se ollut se suurkirkko. Siellä oli kuitenkin tämmöiset ylistyspäivät, Heliäkin on mahdollisesti ollut siellä. Ja meitä oli valtava joukko siellä ylistämässä ja tuli sitten yksi nainen, joka oli semmoinen minun ikäinen. Ja kun me pysähyttiin ja jäätiin sitten siihen tauolle, niin hän tuli ja sanoi, että minä olen sitten teille kateellinen. Ja hän oli oikein niin kuin vihainen ja vihaa täynnä. No miksi sä oot meille niin kateellinen? No kun teillä on tuommoinen tuli. Ja sitten hän alkoi kertoa tarinaansa, että kuinka hän on ollut ihan nuoresta asti uskossa, mutta oli kylmettynyt, kylmällä paikalla. Ja me sitten vaan häntä siunattiin ja tuut laulamaan meidän kanssa. Hän osasi paljon laulujakin ja muuta. Ja kuinka ollakaan, samana syksynä hän sitten uudistui uskossaan. Ja hän veti yli 20 vuotta Vuosaaren seurakunnan kirkkoiltoja. Ja meistä tuli hyvät ystävät, ennestään häntä tuntenut ja nykyään hän asuu tuolla Vammalassa. Mutta kuitenkin se, että mitä se ylistys saa aikaan, että meidän kannattaa kyllä oikeasti avata portit silloin, kun me ylistetään Herraa, että annetaan Herralle se kunnia, mikä hänelle kuuluu. Mä ajattelin tuota laulua, kun me laulettiin oikein sydämen kylyydestä kaikki, että oi Herra, anna tultasi. Että se on toisaalta hirveän rankka laulu. Ja oikeasti haastoin itseni ja voit sinäkin haastaa itsesi. Että olenko minä valmis tähän, että anna tultasi ja puhdista sun kultasi ja polta kaikki kuona pois. Että jos ihan tällä hetkellä miettii niin kuin sitä omaakin elämää, että mitä on kuonaa minun elämässä. Että onko siellä sellaista, mitä Herra haluaa niin kuin oikeasti riisua minusta. Kyllä, kiitos Herra. Että me oikein Jeesus tullaan nyt sinun eteesi ja otetaan vastaan se Jeesuksen veren peso, minkä sä haluat meille kaikille antaa. Ja niin kuin tässä sanotaan, me saadaan kokea se tulen voima. Jeesus, kiitos, että sä annat meidän kokea ja saadaan uusin kielin ylistää. Näin se on. Mulla on ollut mielessä viime aikoina ihan tämä, että kun me odotamme herätystä ja odotamme Jumalan tekoja. Ja oltiin vasta helluntaissa. Olin erässä tilanteessa, jossa oli ystävä, joka sanoi, että hän ei sitten ymmärrä sitä helluntaista yhtään mitään. Ja se tuntui vähän niin kuin rankalta, että hän kuitenkin veti sitä hengellistä kokousta siinä. Sitten mä niin kuin rupesin miettimään, että, niin, että Pyhä Henki, että mitä se sitten oikeasti on. Että muistetaanpa sieltä Jeesuksen jäähyväispuheesta, mitä hän sanoo. Minusta se on se ihanin asia, mitä se siellä sanoo. Että hän on puolustaja, Pyhä Henki, jonka hän on lähettänyt. Hän opettaa teille kaikki ja muistuttaa teitä kaikesta, minkä minä olen teille sanonut. Mä kun lasten parissa olen tehnyt oman arkisen työni, niin minusta tämä oli lapsille niin selkeä selittää ihan sillä tavalla, että mikä se Pyhä Henki on. Että kun ajatellaan, että alussa Jumala loi, hän oli läsnä, hän loi ihmiskunnan kaiken mitä on.
Sitten hän lähetti oman poikansa. Tuli pojan aikakausi. Ja poika alkoi puhua, että mä lähetän sen pyhän hengen. Että minä menen pois. Ja oikeasti monta kertaa ällistelee niitä opetuslapsia, että kyllähän Jeesus monta kertaa sanoo, että hän lähtee pois. Ja hänen pitää kuolla, senkin se sanoo, mutta ei ne kyllä sitä tajunnut, ei kerta kaikkiaan ne tajunnut. Ja varmaan me oltaisiin oltu yhtä sokeita sille. Mutta sitten se helluntai, että pyhä henki saa niin kuin meidät ihan täyttää. No siellä puhutaan armolahjoista paljon ja enkä aio tässä nyt, Raunon saarnahan tämä on, ettei tule tästä, mulla nyt sellainen. Niin mä ajattelen, että kuitenkin Raamatussa sanotaan aina, että anova saa. Että se helluntaikin on ihan oikeasti koettavissa tänä päivänä. Että mitä siellä tapahtui silloin helluntaina, kun Jeesus vuoratti henkeensä. Tai kun Jeesus vuodatti tämän pyhän hengen, piti sanoa, ei henkensä, koska hän oli kuollut pääsiäisenä. Mutta lähetti tämän pyhän hengen, pitäisi näin sanoa. Poikasenne ennustavat, tyttärenne ennustavat, nuorukaiset näkyjä näkevät, vanhukset unia uneksivat. Ja tekin olette täällä seurakunnan keskellä saaneet kokea nyt tätä. Esimerkiksi tänä päivänä me on kuultu, kyllä, miten Jumala antanut sanoja. Kyllä. Antoi esimerkiksi Helialle tämmöisen profeetallisen sanan. Kyllä. Että ajatelkaapa, Jeesus välittää meistä näin paljon. Hän on valmis meitä palvelemaan pyhällä hengellänsä. Ja minä niin kuin ajattelin sitä ystävää, joka ei sitä pyhää henkeä ollenkaan ymmärtänyt. Niin minä ajattelen, että meillä on kaikilla lupaa aina anoa, mitä me ei ymmärretä. Ja siellä lauletaan sitäkin tuttua laulua, tule pyhä henki. Se on rukous. Ja pyhä henki haluaa todella tulla ja täyttää minut ja sinut ja puhdistaa. Ja tässä keväällä kuuntelin, moni tietää semmoisen henkilön kuin Lester Sumrall. Tämmöinen julistaja, joka on elänyt vuosisadan alussa ja nähnyt oikeastaan 1900-luvun kaikki tämmöiset hengelliset johtajat, joita Herra on tähän maailmaan niin kuin sillä tavalla herättänyt. Ja ei ole kauhean kauan aikaa siitä, kun vietettiin esimerkiksi Azusa-kadun juhlia, kuinka pyhä hengen vuorotus tapahtui siellä Amerikoissa. Ja tämä Lester Sumrall, niin hän oli niin hauska, kun hän puheissaan kertoi, että esimerkiksi tämmöinen Norjan herättäjä kuin T.B. Barrat, nimi ehkä on tuttu, joku on varmaan jo lukenut vaikka hänen kirjansa, niin tämä Lester Sumrall kertoi, hän oli hyvä ystävä tämän Barratin kanssa, ja kertoi siitä, että kuinka se viesti, että Amerikassa on jotakin tapahtunut, että siellä on jotain ihmeellistä, että ihmiset tulee kokouksiin ja muuta, niin se Barrat lähti sieltä Norjasta sinne Amerikkaan ja veljet lähetti sinne oikeastaan ihan muussa tarkoituksessa sinne Amerikkaan. Silloinkin oli köyhyyttä varmaan ja kaikenlaista ja ne odotti, että seurakunta saa paljon rahaa, kun Barrat tulee sieltä takaisin. Barrat tulee ja heti veljet kysyvät, no paljonko sitä rahaa tuli? Eikä mä ollut raadollisia, me kaikki ihmiset, me ollaan tällaisia. Ja Barrat sanoi, että en minä saanut rahaa, mutta mä sain pyhän hengen. Ja kuulkaa, kun ne Barrat sitten, sehän oli aika ihmeellistä sitten, että miten, että aina kun herätys tulee, niin sehän on, se on ihmeellistä, miten se tapahtuu. Että kun mä oon tuolla Nokialla päin ollut, niin sehän on, että me ihmiset silloin tullaan ja me täytetään penkit alusta täältä päin ja kaikki ollaan niin kuin, että ei me voi olla poiskaan mistään kokouksesta, kun Jumala toimii. Ja silloin tämä Barrat niin se meni sinne sitten seurakuntiin ja joka paikkaan minne se meni, niin ihmiset alkoi täyttyä pyhällä hengellä. Ja kauhean hauskoja kertomuksia se kaveri Sumrall kertoi, että kun tosiaan monta tuntia hän ne makoili siellä lattialla sitten ne ihmiset ja sitten ne lähti Englantiinkin ja sielläkin vähän oli epäluulosta kieli, että mitä se toi puhuu toi Barrat ja sielläkin ne kirkot, niin ne alkoi uudistua.
Ja eikö tämä ole nyt se aika, mitä me odotetaan? Että kerta kaikkiaan pyhänkin tulee niin kuin valtavalla voimallaan ja armollaan ja laupeudellaan. Ja se on ihana kyllä se Jumalan tuli, sitten kun se tulee. Niin se on niin kuin semmoinen valtava rakkauden ja armon tuli. Ei se ole semmoinen, joka tulee niin kuin osoittelemaan, että sinä vanha prekku, mikä huumeen käyttäjät näin toikkaan. Että ei tule syyttäen meitä koskaan. Vaan se on se armon henki, mikä hänessä on. Evankeliumi on hyvä sanoma. Se on hyvä sanoma. Ja sitten siellä oli esimerkiksi ruotsalaisia. Ajatelkaa, miten se sitten silloin, jos nykyäänkin leviää aina, milloin oli Toronto herääntystä, milloin oli Pensacolaa, milloin oli ensimmäistä aaltoa, toista aaltoa, näitä on kuultu näitä herätyksiä tänäkin päivänä. Niin pari ruotsalaista nuorta kaveria kanssa oli ja ne kuuli sen sanomaan ja herra rupesi lähettämään, ne meni Brasiliaan ja meni Argentiinaan. Ja ajatelkaa, miten Brasilia esimerkiksi niin kuin iso maa siellä Etelä-Amerikassa. Et se hengen tuli sinne. Ja kuinka paljon Brasiliassa tänään on kristittyjä? Kuka tuntee esimerkiksi Anna Paulan? Kävi Suomessa. Ja aivan valtava, miten niin kuin hänenkin se, että siemenet kun lentää, niin Jumalan sanan siemenet, niin se te luo sitä uutta elämää. On täytynyt tulla pyhästä hengestä siemen, ja se on tullut ja se on viety sinne. Ja tänä päivänä itse aina ajattelee, että kun monissa seurakunnissa niin me kaivataan, että missä ne meidän nuoret ja lapset on. Moni on sanonutkin, mä muistan kun Viktor Klimenko kerran tuli Nokialle ja se sanoa paukahti, mitäs te täällä kirkossa vielä istutte? Mitäs te kaikki täällä istutte? Ja vähän varmaan loukkaantuneenkin välillä sitten häneen joku oli loukkaantunut, kun hän tarkoitti sitä, että onko meillä evankeliumi sillä tavalla, että me ollaan valmiita se jakamaan. Ja se on kyllä Jumalan armoa, että mekin Raunon kanssa oltiin tässä keväällä tuolla Hämeenlinnassa tämmöisessä tilanteessa. Ja se on toisaalta jännä. Vihollinenhan se koittaa meitä estää sitä, että me ei kerrota Jeesuksesta. Mutta sitten jos me uskalletaan se tehdä, niin se on valtava aarre, mitä me saamme niissä ihmisissä ja niissä ihmissuhteissa, mitä siellä saattaa ihan kadullakin pienessä tilanteessa tulla. Ja mä oikein niin kuin ajattelen, että me meidän ikäiset, me ei olla niitä, jotka tullaan yömyöhään kaduilla ollaan, että siellä on se nuoriso, mutta mekin ollaan niitä kylväjiä ja sitä ei tiedä, kenet Jumala on sun eteen laittanut. Mutta se, että meillä olisi niin kuin se hengen tuli niin, että se on niin, meidän astia on niin täynnä, että me ei voi olla puhumatta siitä Jeesuksesta, mikä minua rakastaa, mikä on minut pelastanut. Yksi asia, missä saa olla itsekäs siinä, että olla Jeesuksen oma. Se on Jumalan armoa kuitenkin. Joo, eli mulla tämä helluntai-ajatuksena on ollut niinku se, että Jumala haluaisi minut ja sinut todella ottaa sen niinku tulen valtaa niin, että me oltaisiin niitä, jotka valloitetaan tämä maailma uudestaan. Raivatkaa uudispelto, mistä jossakin sanotaan sillä lailla. Että raivataan se uudispelto. Ole siunattu. Olpenin Herren alle velt. Halleluja. Käy hakemaan sun käsilaukku. Ja kaikki kanssa sanoo aamen. Joo, kiitos Herralle. Mulla niin semmoinen erikoinen Raamatun teksti tuli luettavaksi ja se on Matteuksen 6. luvusta. Ja tämä on kyllä niin ihanaan siunaava tämä pyhä Raamattu. Ja mä haastattelun uskoon tulleita ihmisiä, jotka kauemmin ollut. Ja sanovat järjestää, sanovat, että kun he tuli uskoon, niin he luki melkein yötä päivää Raamattua ja miettivät sitä. Ja sitten hyvin monien kohdalla kylmenee niin, että ne lukevat sitä vaan tuota. Istupa alas. Tämä on ihan hyvä paikka. Joo, kiitos Herralle, että olet tullut. Toivotaan, että sä löydät paikan, missä istua. Joo. Kiittäkää Herraa. Kiittäkää Herraa. Kiittäkää Herraa.
Kiittäkää Herraa. Joo, kiva, että löytyi paikka sulle. Tervetuloa. Olet sydämellisesti tervetuloa. Mä luen Matteuksen evankeliumin 6. luvusta nyt sitten. 26. jae eteenpäin. Katsokaa taivaan lintuja. Eivät ne kylvä, eivätkä leikkaa, eivätkä kokoa aittoihinsa. Teidän taivaallinen isänne ruokkii ne. Ettekö te ole paljon suurempiarvoiset kuin ne? Ja kuka teistä voi murehtimisella lisätä ikänsä kyynärenkään vertaa? Ja mitä te murehditte vaatteista? Katselkaa kedon kukkia, kuinka ne kasvavat. Eivät te työtä tee, eivätkä kehrää. Kuitenkin minä sanon teille, ei Salomo kaikessa loistossansa ollut niin vaatetettu kuin yksi niistä. Joo, kiitos olkoon Herran. Jos siis Jumala näin vaatettaa kedon ruohon, joka tänään kasvaa, huomenna uuniin heitetään, eikö paljon enemmän teitä te vähän uskoa se? Tämä vaatettaminen tarkoittaa kaikkien elämässä olevien tarpeiden täyttymystä, hoitoa ja huolenpitoa ihan kaikkeen hiuskarvan tarkkuudella pieniin yksityiskohtiin asti. Jumalan rakkaus ja täydellisyys vaatii kaikkien asioiden hoitoa, ihan pienetkin yksityiskohdat jokaiselle, joka häneen suostuu. Aamen. Ja näistä kukista me opitaan tällainen, kun hän sanoi, että kuka yksikin kukka on paremmin vaatetettu kuin Salomo kaikessa loistossaan. Ja mitä hän tarkoitti sillä sitä? Varmaan tarkoitti tätä, että jotta Jumala voi vaatettaa, kukissa ei ollut yhtään mitään estäviä tekijöitä. Jumala saattoi aivan vapaasti värittää ne väriloistolla ja ihanilla tuoksuilla, siellä yhdessäkään kukaan ei ollut mitään estoa, joka olisi estänyt Jumalan työtä, kun Jumala ei hallitse, ei tee pakkovaltaa. Ja heti, jos luotu olento pysäyttää hänet, niin hän ei väkisin tule. Hän ei harjoita pakkovaltaa. Ja sanotaan Ilmestyskirja 3.20, että katso, minä seison ovella ja kolkutan. Jos joku kuulee minun ääneni ja avaa oven, niin minä käyn sisälle aterioitse hänen kanssaan ja hän minun kanssani. Niin se osoittaa jo, että hän on herrasmies. Joo. Ja pyhä henki myöskin. Pyhä henki ei harjoita pakkovaltaa. Sen tähän meillä on Raamattu ja me nähdään selkeän Jumalan sanan perusteella, missä pyhä henki puhuu ja mihin me suostutaan. Joo. Niin kukissa on tämä, että ne suostuu kaikessa Jumalan vaatetukseen. Jumalan väritykseen ja ihanien tuoksujen antoon. Joo. Ja jos me suostumme, niin Jumala todella hoitaa kaikki. Tämä on mun lempialueita tämä, että saako Jeesus hallita meidän elämää ja kuinka paljon. Ja saako hän hallita kaikkia elämän alueita. Joo. Niin paljon kuin me suostutaan. Niin paljon hän tulee sinne jokaisen soluun hiuskarvoja myöten kaikki hoitaa muksut ja maksut. Halleluja. Kunnia olkoon Herran. Salomo ei ollut niin hyvin vaatetettu. Ja syy oli siinä, että vaikka hän alkupuolella elämää suostui, ja heti Jumala vaatetti hänet valtavilla voimilla armoituksella, ei vain ulkonaisella rikkaudella, vaan valtavalla viisaudella myöskin kirjoittaa sananlaskuja, sommittaa lauluja, henki pulputti hänessä, antoi valtava inspiraatio, mutta tuli aika, jolloin hän ei enää sallinutkaan Jumalan toimia. Hän alkoi rakentaa epäjumalia vaimoilleen. Joo. Niin Salomo oli aika epävakaasti vaatetettu. Ja tämä on myöskin meidän ongelma. On niin monia, jotka on tulleet uskoon. Yksi asia tulla uskoon, yksi asia pysyä. Ja mä oon nähnyt niin monia, jotka on uupuneet tielle. Joo. Niin vaimoni sanoi kerran, että meidän pitäisi nykyaisin melkein joka päivä laulaa kristittyen, että lapset Jumalan valvokaa. Joo. Sillä ulkonaiset paineet ja monenlaiset asiat, ne on lisääntyneet ihan mielettömästi. Raamatun ajoista synnin voima on kasvanut ainakin 100 kertaa väkevämmäksi, törkeämmäksi, hyökkääväksi, pakkovaltaa harrastavaksi. Ja tässä on ero juuri pahuuden voimien ja Jumalan hyvän voiman välillä, niin pahuuden voimat harrottaa pakkovaltaa. Joo.
Ja se nähdään joka paikassa, pakkovallan harjoittaminen. Myöskin yhteiskunta-asetelmat on kaikkina aikoina luisuneet pakkovaltatilanteeseen. Joo. Me tiedämme, että oli poliittinen pakkovalta kommunismissa. Ja jos ymmärrät, mitä pakkovalta on, se merkitsee sitä, että toisin ajattelija on automaattisesti rikollinen. Ja kun he löysivät itsensä Siperian keskitys- ja työleireiltä, he ymmärsivät kyllä, mitä merkitsee pakkovalta. Se merkitsee sitä, jos et ole samaa mieltä meidän kanssa, jotka hallitsemme, niin alistu tai se on pakkovalta. Jumala ei koskaan harrasta tällaista valtaa. Joo, hän on herrasmies. Hänen hallintaansa on vapaaehtoisuuden valta. Hänen hallintaansa on rakkauden hallinta. Ja minä olen aivan hämmästynyt tästä Jumalan vallasta. Minä olin pahojen henkien hallitsema huumeissa ennen kuin Jeesus ilmestyi. Joo. Ja en sitä halua ollenkaan selittää sen enempää, mitä se on. Voitte lukea mun käännöskohdassa kirjasta. Se. Mutta kun hän saapui, kun Jeesus saapui, tuli uusi hallitsija ja tuli uusi hallinta. Siinä on jotain sellaista, se on valoisaa, se on ylösnostava, energinen läsnäolon voimakenttä, joka koko ajan... Minä sanon, että mulla alkoi hyvän olon päivät Herrassa. Joku on syyttänyt, että sä puhut tunteista liian paljon. Mä sanoin, että en mä ole mitään voi, että mä oon onnellisempi Jeesuksen kanssa kuin huumeissa. Joo. Ja tänäkin aamuna, kun mä heräsin, ja voimavaikutukset ovat moninaiset. Täällä yritän matkia kokea, mitä minä koen. Mutta Jumala on antanut mulle tällaisen arvotuksen. Mä huumeissa löin ruiskeen suoneen, niin ja en mä kykene tikittää yhtään päivää, eli mä saan ihan monta ruisketta päivän mittaan. Aamulla, kun Herran kasalla seurustella, hänen persoona läheisyytensä aktivoituu. Ja ihmeellinen yhtä, niin kuin hän sanoi, jos avaat oven, kuulet minun ääneni ja avaat oven, niin minä käyn sisälle ja aterioit sen sinun kanssasi. Ja sinä aterioitset minun kanssani. Ilmestyskirjan 3:20. Tämä läheinen yhteys Herra, siinä on jotain niin ihmeellistä, että sä et enää ole oma itsesi. Sä et ole. Jotain tapahtuu, hänen persoona tulee. Ja siitä Raamattu puhuu, että esimerkiksi Pyhä Henki hän on Kristus tässä ja nyt. Joo. Ja mä korostan nyt sitä sanomalla tällaisella sanalla, että ei kukaan luule, että Pyhä Henki on vaan voima. Jos Pyhä Henki olisi vaan voima, me voidaan käyttää voimaa, mutta jos hän on persoona, meidän tulee suostua hänen käyttöönsä. Joo. Niin Pyhässä Hengessä, siellä sanotaan hengen hedelmistä, Pyhän Hengen hedelmä, vaikutus on rakkaus, ilo, rauha, pitkämielisyys, ystävällisyys, hyvyys ja etc. Mitä se on? Niin nämä on kaikkia luonteen voima-ominaisuuksia. Luonteen ominaisuuksia. Amen. Joo. Ja vaikka mä olin tullut uskoon, niin mä olin luonnehäirikkö. Käytän elämässä vielä. Ja kastettu Pyhällä Hengellä. En edes ymmärtänyt, että mun pitäisi suostua kaikessa Pyhään Henkeen myöskin. Ja jos mä suostun, hän värittää minut oman luonteensa ihan uudella. Oman luonteensa ihanalla tuoksulla, joka kestää myöskin käytännön elämän puristukset, vastoinkäymiset, pettymykset ja kaikenlaiset vaivat, koska se on hän ja hänen vahvuutensa. Nyt kalliomme Jeesus meitä vahvistaa, meitä virvoittaa tiellä erämaan. Jeesus lähde elovettä pulpua ja siitä nytkin juoda saamme. Tähän on tämä, mitä mä puhun, ja te olette itse kokeneet tätä. Kaikki kristityt, kaikki satojen vuosien aikana kokeneet tätä. Sitä on joka paikassa. Mä yhtenä aamuna lauloin vanhoja virsiä siellä, laulavat siitä, että kuinka ne kokee autuutta Herrassa. Mä sanoin Saulille, me ollaan autuasta väki. Sano, minä olen autuas. Minä olen autuas. Jeesus on minun kanssani.
Oi, kiitos, kiitos, kiitos. Kiitos olkoon Herra. Totisesti. Niin tämä persoonavoima, joka tulee Kristuksesta. Ja myöskin sitten Jeesus persoonassa ei vain tule näitä luonteenvoimia ja ominaisuuksia, vaan myöskin tulee, hänestä tulee myöskin yliluonnollisia kykyjä. Armoituksia. Joo. Siitäkin Raamattu puhuu kannesta kanteen. Joo. Daniel ja hänen ystävänsäkin, niin ne sai Raamattu sanoa Danielin 1.17 ja Jumala antoi. Nämä kaksi sanaa pysäytti mut. Kauan aikaa sitten Pohjois-Amerikassa. Mä olen siellä asunut kauan yli 40 vuotta ja tehnyt kaikki mä opiskelut siellä. Mä katsoin, että hyvänä aika mulla oli koulussa, niin oli Raamattu auki. Jumala antoi näille neljänne nuorukaiselle viisaalle dactyl skill. Ja 10 kertaa suuremmat kuin sen maan viisaalla. Mä ajattelin, jaha, se on ilmeisesti viisauden kyky, taidollisuuden kyky, kyvykkyydet, jotka eivät olleet heidän omiaan. Kysymyksessä oli ulkopuolelta tuleva kyvykkyys, joka tuli heihin, koska he olivat tehneet päätöksen lujasti olla Herran puolella. Se on kuule ihmeellinen asia, kun pyhittyy Herralle radikaalisesti ja päättäväisesti. Joo. Kiitos Jumalalle. Siinä on valtava voima. Joo. Koska perustavaa laatua oleva, jos se perustus on oikea, niin Pyhä Henki hallitsee. Kuka saa olla Herra talossa? Siinä on avain kysymys, että kuinka paljon hän saa olla sisällä. Vai olemmeko vain hänen vaikutuksensa alaisena? Vai asuuko hän muhikaan meissä? Emme ole koskaan yksin, kun annamme hänelle valtaa. Voi kiitos Herralle. Totisesti. Halleluja. Sen tähden sanotaan 1 Korintolaisten 12:3, sanotaan, että kukaan ei voi sanoa Jeesus on Herra, paitsi Pyhässä Hengessä. Joo. Ja jos sä sydämestäsi sanot, että Jeesus on Herra ja hallittaa kaikkia mun elämääni, niin se on Jumalan ihme. Joo, se on Jumalan armo ihme. Joo. Kiitos Jumalalle. Joo. Niin sen tähden mä myöskin monta kertaa kysyn kansalta, että sanokaa tämä uskon tunnustus alkuseurakunnan. Ja varmaan tarkoitamme myöskin sitä. Joo. Kiitos olkoon Herra. Halleluja. Kiitos. Niin mä olen ainakin löytänyt tässä Jeesus-yhteydessä jotain sellaista, joka vie mukanaan. Ihan täysin. Joo. Elämä on... Mulle Kristus sanoi, Paavali, ja kuolema on voitto. Jotkut haluaa tulla uskoon vaan, mennäkseen oikeaan paikkaan kuoleman jälkeen. Well, sekin on hyvä. Mä sanon, että nautin niin paljon, siinä on niin paljon voimaa kaikille elämän alueille Kristus-yhteydessä, että vaikka olisiko tämä elämä, niin mä mieluummin elän Jeesuksen kanssa kuin synnissä. Joo, se on niin paljon parempaa. Kyllä. Kiitetty olkoon Herran nimi. Halleluja, halleluja. Olkoon Herran nimi siunattu. Niin nämä Gedeon kukat, ne suostuu. Ja Herra on puhunut mulle, että niin paljon kuin sä suostut, hän on kykenevä tekemään enemmän, monin verroin enemmän kuin kaikki, mitä me anomme tai pyydämme tai ymmärrämme sen voiman määrän mukaan, joka meissä vaikuttaa. Efesolaisten 3.20. Sen voiman määrän mukaan, joka meissä vaikuttaa. No niin, kyllä Pyhässä Hengessä ei ole rajoituksia. Hän voi vaikka mitä tehdä. Kaikki on mahdollista Jumalalle. Mutta sen määrän mukaan, kun me annamme, hänen vaikuttaa meissä. Mulla oli hauska kokemus tiedätkö, tämä on tietokoneaika ja meillä siellä tämä missiotietokone siellä Lappajärvellä. Niin meillä on sellainen virustorjuntaohjelma kuin Nortonin ohjelma. Se on erittäin tehokas, ihan maailman kärki virustorjuntaohjelmia. Ja sinne tuli virus läpi. Kaikki jäät, mikään ei toimi.
siinä. Niin mä soitin sitten sinne Kaliforniaan, Yhdysvaltoihin, ja annoin asiakasnumeroa ja kaikki, ja sanon, että näin kävi, että meillä on teidän Norton virustorjuntaohjelma, ja virus on tullut läpi, ja kone on ihan, se ei ollenkaan, mikään ei toimi siinä enää. Niin hän sanoi mulle, että on hyvin pahoillani siitä, että on nyt harvinaista kuulla, mutta minä voin korjata sinun koneesi, jos sinä suostat etähoitoa. Mä sanoin, mitä se tarkoittaa. Se sanoi, että sinä annat minulle tietoudet sun koneestasi, kun mä kysyn, ja suostut siihen, ja minä tulen sisälle sieltä sun koneeseesi. Sinä itse et koske siihen ollenkaan, mutta sun täytyy istua siinä, katsella koko ajan sitä näyttöä. Ja joka paikassa, missä korjausta tarvitaan, minä kysyn sinulta luvan. Mä en tee mitään ilman sinun suostumusta ja lupaa. Joo. Ja sitten puhelimen kanssa mä olin siinä, ja mä annoin hänelle tiedot kaikki. Hän tuli sisään. Ihan niin kuin Jumala lähetti Jeesuksen ja Pyhän Hengen. Hupsis, tuli sisälle. Ja siinä oli sitten, se alkoi liikkumaan. Ja hän tutki sitä ja hän sanoi, joo, täällä on alue, joka virus on vahingoittanut ihan sekaisin. Suostutko siihen, että mä korjaan sen? Mä sanoin, kyllä suostun. Sitten se korjasi sitä. Sen jälkeen se taas tutkija sanoi, että täällä on toinen alue. Ja taas aina kysy luvan, joka paikassa. Ja sitten kun se oli lopuksi korjattu, hän sanoi, nyt se toimii, nyt se on korjattu. Ja mä pyydän anteeksi, että tämmöinen saattoi tapahtua. Ja sitten hän sanoi, että kun joudut kärsimään tästä, niin mä annan sinulle koko vuoden ilmaisen virustorjunnan Nortonilta. Joo. Kiitos. Ja tiedätkö, mä oppinut Jumalan toiminnasta Pyhässä Hengessä tällaista. Rakkaus vaikuttaa eniten. Ymmärtäväisyys vaikuttaa voimakkaasti. Jos mä olisin ollut kiihottunut siitä ja loukkaantunut, että maailman parhain virustorjuntaohjelma, minkä tähden te sallitte, teidän ohjelma saattoi päästä läpi virukseen ja minulla on tullut näin paljon näitä ongelmia, oma minä itsekkyys olisi kiehunut, niin kyllä hän olisi sen korjannut, mutta vähän vastenmielisesti. Mutta kun mulla ei ole yhtään pahaa mieltä. Meidät on siirretty Kristuksessa ikuiseen hyvän olon tila. Meni syteen tai saveen. Meni juna eteenpäin tai taaksepäin, aina on hyvä olla. Kun Jeesus on matkassa. Ja hän aisti sen, että tämä kaverilla on niin valtava hyvä olla, vaikka asiat on pielessä. Joo, kyllä. Ja sitten ymmärtäväisyys myöskin mä ymmärsin. Niin hän tuli niin hyvälle mielelle, niin hän sanoi, että sä oot vuoden ihan ilmatteeksi koko homma. Mä oon huomannut, että tämä toimii liikemiesten kanssa, toimii kaupoissa, kaikissa, joka paikassa. Joo, yhdessäkin kaupassa ne sanoi, mitä, tuollainen riemu ja ilo tähän aikaan aamusta. Minä sanoin, well, mulla oli tuossa hetki Jeesuksen kanssa ja siitä tulee valtava lataus. Joo. Meidät on kutsuttu sytyttämään valoja päälle, eikä painiskelee pimeyden kanssa. Joo. Ja ihan annat sen sinussa olevan Jeesuksen loistaa. Joo. Etkä anna sen oman minän kähyn. Kähyn sieltä nousta. Joo. Jumala on voimallinen kuolettamaan ihmisen langenneen luonnon. Kuinka monet olette sitä mieltä, että Jumala voi? Okei. Joo, kyllä. Jumala on voimallinen myöskin, jos me suostumme poistamaan tämän sairaaloisen itsekeskeisyyden, oman navan ympärillä pyörimisen. Ja juuri tämä itsekeskeisyys on koko syntirakennelman perustus. Luciferilla se alkoi. Minä korotan itseni. Minä korotan itseni. Jumalan tähtiä korkeammalle. Siinä on. Ja sen tähden
Jos sitä ei olisi esimerkiksi, ihmisen olisi mahdoton loukkaantua. Ihmisen olisi täysin mahdoton olla huolissa. Ihmisessä ei ilmenisi mitään vaikutusta, jos joku potkasisi hänen. Jos tuossa on koira ulkona tuossa ja sä menet ja potkaset, niin saat äkkiä selville, onko se elossa vai kuollut. Nyt sitä mitä mä puhun, niin mun täytyisi oikeastaan puhua polvillani tätä. Sillä Jumala voi, jos me suostumme. Kenessäkään meissä ihmisessä ei itsessään ole. Ja jos Jumalan armosta me saadaan jotain Kristuksen kaltaisuutta meidän elämää, niin on yksi asia kokea ja saada sitä, on yksi toinen asia, että se pysyy päällä. Ja se ei pysy päällä, ellei jatkuvasti vaeta lähellä Herraa. Joo. Ja päivittäinen vaellus lähellä Herraa ei ole mahdollista, ellei saata kahden kesken erikoisaikoja, vain sinä, Jeesus ja Raamattu. Joo. Ja annat Jeesuksen puhua, joo. Etkä yritä neuvoa Jumalaa, vaan annat Jeesuksen puhua. Joo. Ja tässä lintujen kohdalla, katsokaa taivaan lintuja, eivät ne työtä teikä leikkaa, eikä koko aittoa, en kuitenkaan taivaan isä ruokkii. Kyllä ne linnut tohisee ja tekee työtä, mutta ne eivät tohise, eivätkä tee työtä saadakseen Jumalan antamaa, vaan ne tekee työtä ja tohisee valmiisti katsottavassa pöydässä. Joo, ja tämä on perustotuus verilunastuksessa. Kaikki on valmiina, tulkaa häihin. Härät ja syöttilät on teurastettu. Joo. Jos sinun voimasi kuluu pääasiassa siihen, että sä painiskelet Jumalan kanssa saadakseen hänet liikkeelle johonkin, onnea riittää. Onnea riittää. Voi hyvänen aika sentään, kun koko Raamattu huutaa kannesta kanteen, että ennen kuin he huutavat, niin minä vastaan heille. Jesajan 65:24. Jumala on antanut meille kaiken, mitä elämään ja jumalisuuteen kuuluu ja tarvitaan hänen tuntemisensa kautta. 2 Peter 1:3. Toisen Pietari 1:3. Jos Jumala on antanut, meidän täytyy jopa huomioida kieliopilliset muodot Raamatussa. Siellä sanotaan, että toisen Pietari 1:3, että Jumala antaa, jos oikein kovasti painiskelet ja paastolla rääkkäät itteäsi ja rukoilet, niin vihdoin ja viimeinhän voi taipua antaa. Elät kuin täin ruven vieressä, ja niinhän ne monet elää, joo, tietämättömyydessä. Englantilainen Raamattu Hosea 4:6 sanoi, että minun kansani hukkuu tiedon puutteeseen, tietämättömyyteen. Paavali sanoi Kolossalaisten 2:2-3 sanoo, minä rohkaisen teitä omistamaan täyden rikkauden ymmärryksen, koko rikkauden, täyden ymmärryksen, koko rikkauden. Halleluja. Kiitos. Ja sen tähden meidän on hyvä lukea tätä Raamattua, koska se kertoo meille, mitä Jumala on ja mitä Jumala merkitsee meille. Mitä Kristus on ja mitä Kristus merkitsee meille. Joo. Ja meillä on oikeus uskoa ja omistaa se. Se usko on sitä, niin kuin Oswald Chambers sanoi näin. Niin mä opin paljon Oswald Chambersilta. Niin hän sanoi, että minä en pelastu uskon kautta, vaan uskon kautta näen, että olen pelastettu. Se tehokkuus ei ole meidän uskossa, vaan se tehokkuus on hädessä, joka ristiin naulittiin ja ylös nousi ja voitti kaiken. Joo. Se on hänen mitä hän on, kuin luotettava hän on, kuin ihana hän on, joo, kuin muuttumaton hän on. Jaakobin kirjeen 1:17 sanotaan, että jokainen hyvä ja täydellinen lahja tulee ylhäältä valkeuksien isältä, jossa ei ole muutosta eikä vaihteen varjoa. Amen. Siis vain hyvät ja täydelliset lahjat tulee Jumalalta. Me rukoillaan Isä meidän rukouksessa, tapahtukoon sinun tahtosi maan päällä niin kuin se on taivaassa.
Ja varmaan sinä myöskin sanot, sanoppas, tapahtukoon sinun tahtosi Jumala minun elämässä, niin kuin se on taivassa. Taivas on käärmeitä. Eikä taivas ole pimeyttä. Eikä taivas ole unettomuutta. Eikä taivas ole stressiä. Kuinka Jumala voi antaa sellaista, mitä hänelle ei ole? Ja hyvä sano, evankeliumikin on hyvä sanoma, se ei ole paha sanoma. Eikä se ole edes hyvä neuvo. Hyvä neuvo puhuu siitä, mitä meidän pitää tekemään. Hyvä sanoma puhuu, mitä hän on. Joo. Oi Herra, kiitos, että alat pyhässä hengessä ilmestyksen viisauden henkeä ja silmävoidetta, että näkisimme, mitä sinä oot, minkälainen sinä olet. Aamen. Joo. Ja mitä sinä merkitset mun elämääni. Joo. Kiitos Jumalalle. Halleluja. Jeesuksen nimessä totisesti. Oi kiitos, kiitos. Joo Herra, me pyydämme, että sä hävität yhteiskunnasta ja ihmisistä pois väärät jumalakäsitykset, Herra. Ja sinä vuorotat oikein hengessä sinun rakkautesi koko Suomen kansan ylle ja täydellisyytesi. Herra, kiitos Jeesus, kiitos. Halleluja. Ja sinun rakkautesi, Herra, kaikille täällä oleville. Oot verelläsi vihmonnut oikein kaiken ja lunastanut kaiken. Kiitos, kiitos, kiitos. Jeesuksen nimessä, halleluja. Halleluja. Mä oon varma, että sä haluaisit tulla täyteen Jumalan kaikkia täyteyttä. Eiks niin? Joo. Paavali sanoi Efesolaisten 3:19, että oppisitte tuntemaan Kristuksen rakkauden, joka on kaikkea tietoa ylempänä, että tulisitte täyteen kaikkia Jumalan täyteyttä. Jumalan täyteyden hengen vuorotus on Jumalan rakkauden vuorotusta. Joo. Dwight L. Moody sanoi, että jos saan ihmiset ymmärtämään, että Jumala rakastaa heitä, niin meillä on jatkuva helluntai. Joo. Jatkuva helluntai, kun ihminen käsittää, että Jumala rakastaa minua. Joo. Ja hoitaa kaikkea minun asioitani. Joo. Se sulattaa ja murtaa kovimmankin sydämen silloin. Joo. Ja Jeesus Kristus on verisesti verellänsä osoittanut rakkautensa. Rakkauden perusolemus on sellainen, että se on itsestään oma-aloitteisesti toimiva. Joo. Itsestään oma-aloitteisesti. Joo. Jos nuori nainen joutuu pummaamaan, että hänen rakastunut nuori mies tulisi nyt edes joskus käymään ja katsomaan, niin ei he kovin rakastunut ole. Ja mä puhun nyt tuosta inhimillisestä tämän puolen rakkaudesta, vaan esimerkkinä Jumalan rakkaus on jotain ihan valtavaa. Ja pikemminkin on niin, että rakastunutta nuorta miestä täytyy pidätellä. Täytyy pidätellä. Se on aivan hullu kaveri. Se on menettänyt järkensä ja sydän hyppii sinne tänne, ei se tiedä mitään. Se on kiintynyt vaan yhteen. Joo. Ja unelma on yötä päivää vaan siitä yhdestä. Joo. Joo. Niin meidät on kihlattu yhdellä ainoalle Jeesukselle. Joo. Jeesus Kristus rakkaudessa, niin hän kaiken aikaa ajattelee, mitä hyvää hän voisi meille tehdä. Joo, kiitos olkoon Herran. Ja sen tähden sanotaan Roomalaisten 5:8-10, että silloin kun me olimme vielä syntisiä ja hänen vihollisiaan, niin silloin hän sovitti meidät itsensä kanssa Kristuksen kuoleman kautta. Jumala oli niin innokas vakuuttamaan meitä täydestä armahduksesta, synnittömyydestä, syyttömyydestä, vapautuksesta, tuomiosta. Hän ei malttanut odottaa, että me teemme jotakin, vaan hän etukäteen 2000 vuotta sitten poisti kokonaan
tuomio ja kaiken, ottamalla rangaistuksen ja tuomion itse päällensä, niin kuin hän sanoi Johanneksen 12.31, nyt käy tuomio tämän maailman ylitse. Ja Jesaja 53.4-6 sanoi, rangaistus oli hänen päällensä. Hän otti sen sijaisena, sijaisuhrina, poisti sen, vakuuttaakseen meidät. Siitä, joo. Ei sillä tavalla, että hän yritti taivuttaa isää armahtavaksi, vaan isä Jumala itse antoi poikansa. Jumala itse lähetti poikansa. Aamen. Isän sydän Golgatalla aukeni. Isä näki, että me ei oteta vastaan tätä, ellei hän itse ihmismuodossa kanna meidän tuomiota ja näytä oikein, että mä itse poistan sen tällä tavalla sijaisena. Vakuuttaa meitä, rohkaisee meitä hyväksymään täyden armahduksen, ikuisen syyttömyyden. Aamen. Ylistys ja kunnia Herralle Jeesuksen veren nimessä. Niin hänessä on tämmöinen armo tullut kaikille ihmisille. Jumalan armo ilmestynyt kaikille ihmisille. Ja Paavali sanoi, että kehotaan ottamaan se vastaan, ettei se jää turhaksi. Ja halleluja. Kiitos, kiitos. Sitähän me teemme tuossa, kun me juomme ehtoollisessa viinin, niin me juomme tämän viinin, niin me hyväksymme Jeesuksen veriuhrin ansiot, tapahtumat ja voitot. Joo, hallelujaa, kunnia Herralle. Joo, kiitos, kiitos, kiitos Jeesus, kiitos. Hallelujaa, Jeesuksen nimessä. Joo. Kiitos Herra, että sinä siunaat tätä kansaa. Mä koen, että tämä on hyvin avonaista sydäntä paljon tässä nyt sitten. Herra, kiitos. Ja kiitos, että sä näet kaikki nämä elämän tilanteet, missä he ovat. Herra Jeesus. Ja kiitos Herra, että on moninaisia asioita selvitettävänä. Herra, kiitos, kiitos Jumala. Halleluja. Kuinka monet täällä olette kokeneet, kun sä oot rukoillut joidenkin ihmisten puolesta ystäviin, että tulisi uskoa tai jotain tapahtuisi heidän elämässä. Ja näyttää hyvin sitkeältä, että vaikka rukoilee, niin näyttää, että kyllä se aika hitaasti tapahtuu. Kuinka monet tuolta olette kokeneet sen? Okei. Kaikki siitä, se johtuu ihan siitä, että Jumala on antanut ihmisille valintaoikeuden. Ja jokaisella on oikeus itse päättää. Kuinka paljon ne suostuu Jumalaa tai ei suostu. Joo. Ja Jumala ei heitä pakota. Niin se on rukoilija aika vaikeassa tilanteessa siinä sitten. Samoin kun me rukoillaan pahuuden voimia vastaan, että ne pysähtyisi. Niin heilläkin on valintaoikeus. Jumalan maailmankaikkeuden hallintalait on vapauden lakeja. Rakkauden hallinta, ei hän pakota ketään. Mutta mä ilmoitan teille jotain ja Raamatusta löydät sen. Ihmisen aika on vain 6000 vuotta synnin aika. Se on kohta loppu. Ilmestyskirjassa ja Raamatus kerrotaan, että nyt on sellainen aika lähellä, että ihmisen valintaoikeus lopetetaan. Ja silloin ne pysähtyy väkisin kaikki. Jumala alkaa laulaa Mooseksen virttä. Ei vain karitsan virkkä. Joo, ne pysähtyy väkisin. Ja siellä tämä on Jumalan, niin sanottu Jumalan tuomio ja viha, Raamattu selittää. Ja roomalaisten ensimmäinen luku jakeesta 18-luvun loppuun. Koska heille ei kelvannut pitää kiinni Jumalan tuntemisesta, niin Jumala hylkäsi heidät. Joo. Jumalaa ei voida suututtaa, häntä ei voida hermostuttaa, häntä ei voida vihastuttaa. Mutta kun Jumala näkee, että joku ei todella halua häntä, hän alkaa poistua kuvioista kohteliaasti. Ja nämä tekee tehotyötä poistaakseen Jumalan varjeluksen kansoista ja yhteiskunnasta. Ne tekee tehotyötä todella pyytämällä pyytää. Raamatun vastaisella lainsäädännöllä, kaikella sillä, mikä ei suostuta Jumalaan, että pyytämällä pyytää, että vie pois enkelivoimat ja vie pois kaikki valtias turvasi tästä kansasta. Niin, tällainen on se taistelu nytte. Joo. Niin tuolle me ollaan sen tähden vakavassa ajassa. Joo. Mutta Herra, armahtakoon nyt sitten, että hän käyttäisi lempeätä
väkivaltaa pelastakseen meidän sukulaiset. Lempeätä väkivaltaa. Hän ei millään haluaisi suostua siihen sen kaltaiseen toimintaan. Raamattu sanoo, että se on hänen outo tekonsa. Joo. Mutta niin vaan, että Jumala pysäytti väkisin Paavalin Damaskon tiellä. Ja niin se tapahtui. Ja mä olen alkanut rukoilemaan sitä, että Herra, rakkaudessasi, niin astu väliin ja pysäytä. Joo. Että ne raukat hukkuu muuten. Joo. Niin Jeesuksen nimessä, joo. Ja onko meillä oikeus, henkilö, joka ei halua todella Jumalaa, me voidaan rukoilla niin, että hän pysähtyjä tulee kääntymykseen. Jumala ei halua väkisin mennä sinne väliin. Kyllä voidaan. Jeesus verilunastuksessa osti kaikki ihmiset Jumalalle. Kaikki on jo ostettu Jumalalle. Verilunastuksen perusteella me voimme vaatia, että synnin voimat, epäuskon voimat ja Jumalaa vastaan potkivat tahdon voimat, ne täytyy kaikki alistua. Koska Jeesuksen veri on vuotanut näiden ihmisten puolesta. Ne kuuluvat Jumalalle, eivätkä paholaiselle. Verilunastus on se perustus kaikelle rukoukselle. Aamen. Jeesus. And that is why I claim them all for Jesus. Aamen. And that is why minä claimaan kaikki teidän sukulaiset ja kaikki teidän rukouskohteet. Mä claimaan ne Jumalalle, koska Jeesuksen verilunastus kattaa koko ihmiskunnan. Joo. Ja Jeesuksen verilunastus hän takajana myöskin, hän takasi, että hän hoitaa kaikki teidän asiat. Ja mä claimaan, että hän myöskin hoitaa kaikki, mitä sinä oot ja kaikki, mitä sinun on. Hän pitää huolta siitä. Hallelujaa. Mitään ei ole verivihmana ulkopuolelle jätetty. Kaikki on taattu. Hän on takaaja. Joo. Kiitos Jumalalle. Oh, hallelujaa. Joo. Kiitos Jeesukselle. Hän maksoi kaikki meidän velkamme Golgatalla, eikä vaan se vaan. Sillä maksamalla hän myöskin sanoi, että hän hoitaa kaiken muukin. Joo. Kiitos, kiitos. Alappa siinä kiittämään Herraa ja hän on ihan siinä naapureille. Ala rukoilla naapurien puolesta. Jeesuksen veri puolestasi vuodatettu. Jeesuksen veri puolestasi vuodatettu. Jeesuksen veri puolestasi vuodatettu. Ja jos henki antaa muuta rukoiltavaa, niin rukoile myöskin Jeesuksen veri puolestasi vuodatettu. Halleluja. Jeesuksen veri. Kiitos. Joo, olet vapaa. Kiitos Jeesukselle. Joo. Kiitos Jeesukselle. Pyhä Henki.